come in, bring it up. Terve! Se on Capture TV Kehissä taas. Tässä jaksossa vieraillaan lautatehtaassa Jenkeissä ja Global World Cup-kisoissa Australiassa. Skede-koulussa opiskellaan Switch Crookedin letkeä ja aloittelijoita varten mä näytän kuinka komplette kasataan. Lopuksi julkaistaan edellisen jakson katsojakilpailun voittaja ja laitetaan uusi kilpailu käyntiin. Päivä Prona-kisa jatkuu edelleen. Nyt aluksi katsotaan miten noita lautoja valmistetaan ja sen jälkeen suunnataan Melbourneen Australiaan. Nykyaikaiset skeittilaudat tehdään Kanadan vaahterasta, sillä se on materiaalina kestävin vaihtoehto. Puu prässätään viiluiksi, jotka muistuttavat ohutta vaneria. 7 viilua liimataan yhteen ja prässätään muotoon puisella muotilla. Näin saadaan aikaan concave eli koveruus ja kikit eli päätyjen käyristys. Jokaiselle lautamallille löytyy erilainen muotti. Tässä lauta ennen lopullista muotoon eli shapein leikkaamista. Lauta keskitetään kiinni poraan, joka tekee samanaikaisesti lautaan kaikki 8 reikää. Jokaiselle lautamallille on myös oma malliseippinsä, jonka mukaan laudan leveys ja pituus määräytyvät. Laudan valittu muoto piirretään suurpiirteisesti malliseipin mukaan ja malli irroitetaan laudasta. Lauta leikataan vannesahalla lähemmäs lopullista muotoa muistuttavaksi. Tämän jälkeen leikattu lauta asetetaan takaisin muottiin. Lauta asetetaan malliseippiin kiinnitettynä automaattihöylän pyörivälle kiinnitysalustalle. Höylän tunnistinrulla kiertää shape-muottia pitkin ja höylä mukailee rullan mukana laudan alle asetettua mallia. Laudan nose- ja tail-höylätän pyöräämmiksi työpöytään kiinnitetyllä erikoishöylällä, joka antaa noselle ja tailille lopullisen mallin. Myös laudan reunat hiotaan pyöräämmiksi käsikäyttöisellä höylällä. Lauta hiotaan ja lakataan. Happy Hourin grafiikka on niin sanottua heat transfer -grafiikkaa. Suomeksi heat transfer tarkoittaa siirtokuvaa. Grafiikka tulostetaan kalvolle, josta se siirretään kuumaprässillä kalvolta laudan pintaan. Grafiikkakalvo asetetaan laudan pintaan ja sekä lauta että kalvo ajetaan kuumaprässin läpi. Koneen puristusvoima sekä kuumuus yhdessä irrottavat grafiikan kalvolta siirtäen sen laudan pintaan. Painon jälkeen kalvo irrotetaan laudasta ja reunat siistitään siklillä. Todisteeksi laudan valmistusmaasta voidaan lautaan liimata tarra. Kaikki happy hourithan valmistetaan Kaliforniassa Yhdysvalloissa. Lauta kelmutetaan muovikalvoon ja ajetaan nopeasti kuuma uunin läpi, jossa kalvo kutistuu ilma tiiviisti laudan ympärille. Kalvo suojaa lautaa ja sen sisälle voidaan lisätä brändin oheistuotteita, kuten tarroja asiakkaan iloksi. Melbourne, Australia, are you ready for the final main event Globe World Cup 2005? This is it. Baller attacks us from the baseline, on which I start to pace lines that taste fine. But half we MCs, they're wasting my time when they think the surrogate rhymes could be replacing mine. So think twice before you try to get me started, like how I'm barring a jeep. So I recommend you take a rest and start counting sheep. Like when you have tired and feet and you start requiring sleep. And then I'll change your entire beliefs in time. That's why we keep busting rhymes and firing beats to get to the location where we are aspiring to be. And not losing it cause of the fire and the desire in me. No one in feeling sounded like this. Prior to we, you don't agree. Well, you sounded like a liar to me. I don't smoke trees, so you might be higher than me. But still, your whole crew is sounding like you're quieter than me. TikTok. You misplaced your alarm clock. You say you know what time it is. Well, I think you do not. TikTok. You misplaced your alarm clock. TikTok. You misplaced your alarm clock. You say you know what time it is. Well, I think you do not. TikTok. You misplaced your alarm clock. Made the buy watch. Word up. You just got hit with the hook like a huge.
pugilist. We're slept on but expect an eruption like Mount Vesuvius. Many of those who claim to be the grooviest to me sound more like the cheesiest, the fruitiest. Labels and those with power in the game see a safe investment in the team one sounding the same. As for me, I spit true shit only, and most radio playlists sound like shit music only. This is the land of a thousand lakes. Out of 5 million, maybe 1,000 are awake. I don't separate the real from the fake, but those who got flavor from those who lack taste. And there's a clear line between both of the groups, but none of the two can stop the growth of my roots. That's my statement. X years from today. Wake you up out of your brainwashed state. Tick tock. You misplaced your alarm clock. You say you know what time it is. Well, I think you do not. Tick tock. You misplaced your alarm clock. Tick tock. You misplaced your alarm clock. You say you know what time it is. Well, I think you do not. Tick tock. You misplaced your alarm clock. Ready to buy watch. Word up. What the hold up? I'm not done it's yet. It's like you're sleeping your life away. You just missed the sunrise and the beginning of a new day. You're still in bed with your pajamas on, fast asleep dreaming of women from the Amazon. This way you can't touch this like that MC Hammer song, and don't know what is going on. Like someone walking around high off pharmaceuticals, or someone taking a beauty sleep in order to look beautiful. Don't know the time. Like selling Easter eggs for Christmas, or kids giving the Easter bunny the Christmas wish list. Ignorance and prejudice is why you dismiss this, and some out of principle choose to work against this. But I say it's for the best to ignore the stress. That's what I tried to keep in mind when we recorded this. That's what I've got to say for now, more or less. But you don't know the time like someone asking. Get on a mess. Tick tock. You misplaced your alarm clock. You say you know what time it is. Well, I think you do not. Tick tock. You misplaced your alarm clock. Tick tock. You misplaced your alarm clock. You say you know what time it is. Well, I think you do not. Tick tock. You misplaced your alarm clock. We came to buy watch. Hold up. Jos Suomessa olisi noin isoja kamoja kisoissa, niin voisi jäädä monelta osallistumatta. Seuraavaksi katsotaan, miten tuosta Jenkeissä tehdystä dekistä saadaan kasattua komplete, ja sen jälkeen skede-koulussa harjoitellaan switch-krugeni. Eli aloitetaan tuosta gripin laittamisesta, koska se on se ensimmäinen juttu, mitä mä ainakin aina teen. Sitten tehdään tämmönen grippikoriste. Vedetään tuosta tuollainen pieni aukko tuohon gripin kohtaan ja niin mitataan ensin, että mihin kohtaan se tehdään. Voidaan vaikka taittaa tuota grippiä vähän siitä kohdasta, että tulee tuommoinen merkki, että tietää mistä leikata. Ja se ei haittaa vaikka leikattaisi vähän vinoon, koska me voidaan aina kääntää nämä toisin päin. Ja nyt me saadaan tasainen viilto tuohon noin. Otetaan tää nurjapuoli tästä pois. Saadaan toi liimapinta esiin. Tossa on hyvä aloituskohta. Ja sitten kannattaa käydä kädellä läpi, ettei tule semmosia kuplia. Sitten katsotaan se toinen puoli siitä viillosta hyvin. 4-5 milliä. About saman verran kuin mun hiusten pituus. Sitten kannattaa taputella ja tossa huomataan, siinä on heti semmonen kupla. Vähän kun tökitään puukolla, niin saadaan siihen reikiin ja saadaan ne kuplat tasoitettua. Ja seuraavaksi pitäisi saada nämä ylimääräiset osat täältä pois. Otetaan näistä kohdista, mistä tää lauta alkaa käyristymään, niin siitä kohdasta otetaan täältä reunasta niin tommonen viilto tuohon grippiin. Tehdään kaikkiin kulmiin sama. Sitten otetaan puukon nurjapuoli, sillä hiotaan noin reunat. Saadaan aikaiseksi tämmönen reuna. Vedetään koko lauta ympäri. Napataan puukolla tonne väliin. Ja vetästä koko matkalta se ylijäävä osa pois. Seuraava vaihe on trukkien laitto ja se aloitetaan puhtaalta pöydältä, heitetään roskat mäkeen. Ja ennen kuin trukkeja voidaan laittaa kiinni, niin me on laitettava tähän reiät.
Nyt meillä on trukkeja varten reijät. Kuinka nämä laitetaan kiinni on tärkeää siinä mielessä, että ne pitää olla oikein päin. Eli näin päin. Toinen akseli sojottamaan tonne ja toinen akseli sojottamaan tonne. Ensin kannattaa laittaa kaikki neljä ruuvia tähän lautaan. Lyödä läpi ne noin. Kääntää ja pitää kädellä tuolta vastaan, ettei ne tipu. Sitten asetetaan trukki oikein päin siihen lautaan kiinni. Seuraavaksi voitaisiin katsoa, kuinka noi renkaat laitetaan kiinni. Hopplaa, nyt tippu. Renkaan molemmin puolin tulee tällaiset trukin mukana tulevat prikat. Nää estää laakereita rikkoutumasta. Laakerit on nätisti tällaisessa luotassa. Ja helpoiten nämä saadaan uppoamaan noihin renkaisiin sillä lailla, että laitetaan tuo laakeri tuohon akselin päähän, otetaan rengas ja sen jälkeen painetaan se laakeri tuohon. Tehdään sama toiselle puolelle laakeri akseliin ja renkaaseen kiinni. Noin. Nyt meillä on renkaas laakerit kiinni ja laitetaan vielä tuo toinen trukki kiinni. Muistetaan laittaa se trukki oikein päin ja joo, täällä. Nyt meillä on trukit kiinni laudassa. Nyt täytyy saada vielä renkaat kiinni trukkeihin. Eli lyödään ne noista akselista läpi. Eikä unohdeta prikkoja. Yksi prikka tulee alle, rengas ja toinen prikka päälle. Siihen pultti päätyy ja laitetaan rengas tiukasti kiinni. Ei liian tiukalle, koska sit se ei pyöri. Tää on tehdasasetuksilla, mutta mä tykkään, että on vähän löysemmällä noit rukit, niin niitä voidaan sitten tuolla avaimella vähän löysätä. Sitten kannattaa muistaa siivota jälkensä. Jos te teette himassa tätä, niin mutsi ei todellakaan tykkää siitä, että jätetään kamoja levälle ja roskia lattialle. Mut siinä kokonaisuudessaan kompliitin kasaaminen. Aluksi voit laittaa kivikulmaan kynttilää tai skeittivahaa. Jos molemmin puolin löytyy samanlainen ledke, niin voit tietenkin harjoitella tempun ensin oikeinpäin ja sitten vasta kokeilla switchinä. Kun uskot vahan riittävän, aloita lämmittely. Tee vaikka muutama noslide, niin totut ledken kokoon ja tunnet olosi varmemmaksi. Pidä huoli, että lähestyt ledkeä sopivassa kulmassa, ettei käy näin. Harjoittele vielä crooked grind niin, että ledke tulee varmasti tutuksi. Siirry toiselle puolelle, mutta älä unohda vahata ledkeä. 50-50 ja switch noslide antavat tarvittavan tuntuman ja olet valmis yrittämään switch crookenia. Aseta jalat hyvissä ajoin olliasentoon ja työnnä etujalka hieman edemmäs. Pidä takajalka normaalisti teidillä. Ponnista ja työnnä etutrukki vinosti ledken kulmaa vasten ja anna liukua. Lopussa paina etujalalle nopeasti lisää painoa ja tiputtaudu alas tasapainoisesti. Tuohon kompletin kasaamiseen liittyen löytyy CaptureReady-saitilta myös ohjeet laudan huoltamiseen. Katkon jälkeen nähdään kooste proskeit kisoista ja haastattelussa ammattilaiskeittari Mark Appleyard. Luvassa on myös katsojakilpailu ja muistakaa osallistua myös tuohon päivä Prona-kilpailuun. This is Mark Appleyard and you're watching Capture TV in Finland. Keep us. Capture TV järjestää kilpailun, jossa sinulla ja parhaalla kaverillasi on mahdollisuus viettää päivä pro-skeittarina. Hoidamme kuljetuksen Helsinkiin, jossa pääsette valitsemaan varusteenne suoraan hyllystä ja tekemään oikeaa mainoskuvaa toivomasi skeittajan kanssa. Mene capture.fi-saitille ja kerro, kenen sponssatun suomalaisen kanssa haluaisit päästä skeittaamaan. Kilpailu päättyy sunnuntaina 5. kesäkuuta kello 12. Voittajan päivä ammattilaisena nähdään Capture TV:n 10. jaksossa. Jos et vielä ole ottanut osaa tuohon päivä Prona-kisaan, niin nyt äkkiä osallistumaan. Seuraavaksi katsotaan, mitä tapahtuu Pro Skate-kisoissa ja haastatellaan Mark Appleyard.
Another month, another stunt, cause another rent due. I've done shit it, my balance on one digit. A gourmet dinner, a double bag of noodles. Feeling like a winner, shrimp like the rag on poodles. The heat's off and I only get cold water. I play with the thought to execute a new world order. Lower taxes, machete to the poor. Medicine galore, people never be sold. I think I'd make the system better than before, cause I hate count every penny I spent. Thank God I got plenty of friends and many of them were there for me when times were rough. I give a mad love, everybody gets a damn hug. And to every sad thug, acting out of their persona, using their boner as a sonar, trying to be a cloner. True fucking players. I think you read wrong the message in our songs. It ain't a privilege to be broke. Step in my shoes, they're twice your size, so I ain't letting you snooze. I ain't setting the rules, but pay attention when experience speaks. I've been in serious shit, forced to face life's devious streets. When the NPI won't give away their funds, I had to chew nails for lunch. Hey Robin Hood, get your ass out of the wood. What the devil's got your ties? People are calling for your mind. Hey Robin Hood, bring your jolly man along. So many miles of pieces here, songs in the air. Empty stomach, so sick up and I could vomit. I guess they wanted me to make it on my own, but life's too big for me to take it as a whole. I'll live moment by moment, so just hold it. I don't need a degree for example. I just wanna play with drums and samples, do lyrics and unscramble my own code, earn money from rap. It's funny like that. I just wanna be able to put food on the table. I'm content living average, the rest is being lavish. As long as I get by, my family famished. With my love by my side, I know I'll manage. Live in poverty, contemplate robberies. Still I know there are millions with the harder deal. So pardon me, this is just my story. I ain't out for glory, I'll take whatever out there's for me. Mark Appleyard, what's up? Not much, just relaxing. The contest is over now. How did it go? It was fun. I don't usually enter contests, but I was coming here to Finland anyways, and a bunch of friends are over here, and I had a good time. It was a mellow course, nothing to really kill yourself on. It's like just mellow, fun stuff, you know, stuff you'd skate for fun. What have you been doing lately? Skating, traveling the world. Before I came here, I was in Barcelona. Before that, I was in Brazil doing a Volcom tour, and before that, Australia. Just tours, just trying to keep traveling and skating. Just do as much of that as I can. I heard you got a Finnish girlfriend. Do you know any Finnish words? No. Juste makara, moi. I'm gonna try and learn Spanish right now. I mean, I don't think I'm ever gonna live in Finland. Maybe I'll come here for visits, but eventually I'll learn how to get by because I'll be coming back here a lot to see my girlfriend. What else do you do except skating? Not much really, just when I'm too sore to skate, I'll just play guitar or hang out with friends. I've already been here for a week and I just, before the contest, I was just hanging out. I went to Suomenlinna, the island, yeah, with a castle on it. I went there and... Did you like it? Yeah, it's cool. I just went there and relaxed and shot photos. Oh yeah, I shoot photos. That's another thing I do. And then last time I was here, I took the boat to Estonia. Have you been on the boat from Helsinki to Stockholm? No, I heard it's a party boat though. It's just like the... I've been on a similar one. The boat to Estonia is just old people drinking, and By the time you get there, like all the old ladies and everything are like on the ground puking, or it's a pretty funny boat. How long have you been pro? I turned pro when I was 17. It's 5 years. Yeah. Do you think it's hard work to be a professional? No, not really. I mean, it depends on how serious you take it. It's not hard at all. I mean, you don't have to wake up. That's a good thing. It's freedom. You don't have to wake up early. You don't have to be anywhere. Well, sometimes contests, but that's always fun. No, I can't say that there's anything I don't like. Well, maybe some things like deadlines for ads sometimes, but that's a small price to pay if you got the freedom that I have, you know, or any pro skater really. Yeah, I got some near future goals, like just keep traveling. I'm gonna go back to Spain, I think tomorrow, and then maybe go skate with some friends in the Canary Islands. If I win any money here, I'm gonna fly some friends out to the Canary Islands and just blow the money.
That's what it's for, right? I want to travel around Spain more because the architect in Spain is pretty amazing. Like, just seems like all the architects there were skaters because everything's got natural banks or natural transition. Like, I've traveled to places before just to go to one spot, like Japan. We went there just because we saw some spot in the magazine and we wanted to go, so we just cruised there. That's kind of what I've been doing lately. I live in California. I've been living in the States for 5 years. I lived in Spain for like 2 months, but that doesn't really count as living there. In England when I was a baby, but no, that's it. I'm gonna move to Spain. I'm gonna get an apartment in Spain and for at least half the year, like maybe in the winter, California winter. I love Europe. I got a European passport, so I'm psyched. I can stay here for as long as I want. It's a plus for sure. When I first met Arto, he was just a tall, skinny Finnish kid who didn't really speak any English, and he was real clean and all that, and didn't smoke, didn't drink or anything. not that he does that too much anymore, but I've seen a lot of different, I've seen him grow up, so I don't know. Been friends with Arto for 5 years. I used to live in his old apartment, and yeah, I don't know, he's a good guy for sure. I mean, I'm sure everybody, he's like a national hero in Finland, I think, probably, right? Ask him if he rode his bike from Poland to Germany or something like that. He said he was gonna ride his bicycle with someone else. I don't think he did it, but ask him if he did it, because I'm curious. Thanks for the interview, Mark. Yeah, no problem, man. Take it easy. Kukahan soittaisi Markille ja kysyisi, oliko hyvät bileet Kanarialla. Joka tapauksessa nyt lähtee palkintoja myös katsojille. Edellisessä jakson katsojakilpailu voitti Jere Perkiö Nummelasta. Onnea Jerelle. Teillä on keskiviikkoa asti aikaa käydä kapterit.fi-saitilla osallistumassa tämänkertaiseen kilpailuun, jonka palkintoina lähtee ohjelmassa kasattu kompliitti, mun pro-modelli ja tällainen batteri kesäkumirengas. Vastaatte vaan kysymykseen, kuka suomalainen pärjäs proskate-kisoissa parhaiten. Kapterit TV:n 10. jaksossa haastatellaan Almostin Chris Haslamia. Nähdään myös, millainen oli päivä Prona-kisa voittajan päivä ammattilaisena ja skedokoulussa aiheena gappi. Kurkataan myös, millaisia spotteja löytyy Saksanmaalta. Nähdään taas ensi lauantaina 11.30. Moikka!